Kyllä. Noniin. No niin, Stovakessa on lisää sukelluspukuja ja kannattaa pistää niihin happipullot ne, jotka käy ne hakemassa, ettei tuu kahta paperipainoa meidän miehistä. Onko sukellusvarusteet sit ylhäällä vai alhaalla? Sukelluspuvut on tota, siellä ylhäällä tässä komentosilla yläpuolella ja sitten tota, ottakaa siitä pullot messiä. Ja se, joka laittaa taas tyhjiä pulloja siihen sukelluspukutelineeseen, heittää niistä vaikka lattialle, mutta telineeseen laittavat, niin saa uida pellepuvussa tuonne roottoriin. Jees, lähdetään liikkeelle. Teillä jotain erikoiskäskyjä tässä paatissa. Miehet paetkaa tarkoittaa sitä, että kaikki ulos, mutta ei oikein muuta. Joo, mikään ei ole jouduttu hirveen usein käyttää. Kapteeni ensin. Joo, kapteeni menee laivan mukana pohjaan, paitsi jos ei tunnu sitä. Niko siellä alatykillä. Käskystä paikalla. Hyvä. Tää on tulossa vai? Kerkeekö joku käydä katsoa, että mikä tota dikoi tai syvyyspommi meillä on ladattuna ihan vaan, et jos sitä tarvii käyttää. Hoidan. Kiitos. Kiitos. Thank you. Def, def charge shell. Okei, okay, hyvä näin. Siinä on toi... We have horn. Literal horn blower. Siellä on decoy ja... Death Charge Shell. Ei dikoja vaan. Ja sitten siinä on ydinpommi niinku vieressä. Se vois dikoin ehkä ladata, jos kehtaa. Katsotaan, tuossa on aika ahdas käytävä, mutta tota, mennään siitä. Nuclear Death Charge. Nyt varokaa, kohta voi vähän rytistä. Oho, mä tiputin sen lattialla. Mikä se on nyt? Upsi. Upsi. Oh shit. Ime hiljasta. On todella hiljasta. Liian hiljasta. Käykö joku ton tohtorin vehkeet korjaamassa, kun ei se nyt osaa itse, saatana. Saatana. En mä alennu teidän tasolle. Holy kello shit. Kahdessa kello kahdessa näin. Hetki, kello kahdessa ja vitusti tuleekin. Okei, okay. Etukannessa kiinni kaksi. Mä näin he ammukseen. No niin, nyt on ihan vitusti vihuja kello kahdessa. Voi olla ehkä hyvä laittaa puvut päälle. Explodingit näköjään tehoa aika kivasti. Joo, täällä tulee. Ylätykiltä tulee tota... Tulee ihan vitusti. Joku voi mennä Railgunille. Siellä on jo. Mä oon täällä ylhäällä korjaamassa. Mä oon tulossa ylös kanssa. Siellä on pientä vuotoa jo. Vuoto jossain. Puvut päälle. Okei. Okay. Onko tärkeimpää vuodesta? Mä yritän hoitaa täällä ylhäällä. Mä veikkaan, että mä pärjään. Ei tällä hetkellä missään. Okei, meillä on yksi kohdekello, siis se on niinku ilmalukon oikealla, sen yläilmalukon oikealla puolella ja vettä tulee nyt sisään jostain. Ei enää. Yeah, ilmalukolla. Se on ihan saatanat. Ilmalukolla yksi. Mä se on just tossa Niko, tykin, mä en niinku saa siihen. Niko, otatko tykin ja mene sinne ylös, jos ne pääsee sisään? Joo. Saa tapettua, saa tapettua. Hyvä, hyvä. Lisää monsui tulee kello kahdessa. Railgunin suunnilla ehkä. Sammutan sonarin nyt hetkeksi, jos se ei vetäisi pikkusen vähemmän vihuja puoleen. Yksi vihollinen eliminoitu kello 12. Laitetaan taas tänne alatykille. Tuo pukuhuoneessa, eli siis sukelluspukuhuoneessa, ei vuoda enää. Siinä on päällä yksi ilmeisesti järsii kantta. Meillä on täällä kaksi korjaajaa. Joo, mä en vähän saa. Ja siellä on kaksi ihan niinku kuolemassa olevaa sen Railgunin yläpuolella meisoille. Yksi mahdollisuus, että päästään ne sisään ja tappaa ne siihen. Tai sitten jos päästään liikkeelle, niin sitten varmaan päätyy ammuttavaksi kyllä.
Selvä, mä lähden liikkeelle. Nate Pace on tohtori taas, jota Örveet on nyt kännissä vittu omat morfiinit. Kello kahdessa ihan vitullinen parvi. Railgunin suuntaan tulee tällä hetkellä. Onks Railgunin joku? Mä en tiedä paljon tää paukkuja viittii käyttää näihin pikkusiin. Ei kannatakaan ehkä. Mä yritän jotenkin saada ne kettoon. Pari laukausta ammuu ja tapoi joku 4 niitä. Jees. Siinä on Schwerben yläpuolella just 2 pörmää. Joo, mä korjailen täällä. Koitan saada ne silleen, että teillä on hyvä line of sight, niin... Mikä meidän polttoainetilanne on kakodemoni? Siellä on pari rodia täynnä ja siellä on yksi kohtalaisen täynnä koneessa kiinni. Hyvä. Nyt sieltä tuli just... Noniin. Jes, yksi alhaalla, yksi vihollinen, yksi... Saaks mä tuon? Pahalla ei enää mitään aikaan vielä. Nyt kello 6 pitäis olla aika hyvin tapettava. It's a combat situation, so we are in a diving suit. Yeah, that's usually the best. Yeah, I found out that the hard way, but thank you for the guitar. I love it. Railgunin suunnassa on yksi pikku monsu tulossa. Mä yritän saada sen tonne meidän alle, että sä sait teurastettua sen. Alhaalla on vuoto ja sit mä olin keskimmäinen ja oikeanpuoleinen. Baggeriruum on vedenvallassa tällä hetkellä. Saatteko hoitaa tuon alakerran vai tuunko ylhäältä? Käy hoitaa alakerta vaan. Mä oon kans kyllä. Äättäjällä tulee sisään! Hei, sieltä tulee joku. Sisällä on yks. Onks se kuollu? Ei, tulee elossa. Oi. Me vajotaan tällä hetkellä sitten. Baggeriruum on veden vallalla. Korkolari. Kato, sä vetää kans tykillä. Hoidu. Minä vaikka tän olen takkeet, että tulee käydä. Joo, jes. Ei olla. Kello 9 kuuluu jotain epämääräistä. Baggeriruum korjattu. Hyvä, kiitos. Joo, vedet laskee. Hyvä. Mut joku meillä nyt roikkuu meidän kyljes kiinni. Mä yritän nyt jotenkin saada sen tulilinjalle. Se on pohjassa. Juuri, tarvii lisää. Kello 6. Nääksä, Niko? Katsos, mä lataan just aset. Jotenkin hakee vähän lisää tavaraa. Okei. No niin. Tää on verta. Kello 6 tai 6:30. Medic. Ei näy vielä mitään. Joku ihan helvetin iso köntti siellä on, mutta se voi olla, että se on kuollutkin kyllä. Se on kuollut se, minkä mä ammuin. Noni, hyvä, hyvä. Koittakaa tyhjentää se reaktorihuone, koska me vajotaan koko ajan. Ai hitto. Mä menen korjaan tänne. Ihan kunnolla kohta. Hyvä, kiitos. Mä korjaan reilähuonetta. Joo, se on ihan täysin veden vallas. Meillä on joku kosketus kello 12. Jotain siellä on, mutta mä en tiedä mitä. Tässä on joku hetkinen, miksi mä pystyn ampuun tuolla. Joku yritti hoitaa, mun pyykki ei toimi. Joo, ne on varmaan Junction nyt paskana. Pääseekö koko ajan tänne Junction Roomiin korjaamaan? Tossa on just ylävasemmalla ilmalukossa, tossa yläsykin vieressä on monsu. Yrittää päästä läpi. Jees, täällä on kaikki kondiksessa. Hyvä, korjatkaa, jos ei tykistä paukut loppu, niin jotain muuta. Näin, mahtavaa. Lääkärille pisteet. Täällä on tää Coilgun loaderi on hajalla. Pääseeks joku fikse? Meillä on jotain... Saatanan iso tulee nyt tuohon. Ei vittu, jotain tuli nyt läpi tästä. Missä vuotaa täällä? Ei saatana, on se moolokki tuolla päällä tai jotain. Railgunille joku, se on nimittäin sen. Mä Railgunin nyt. Ja tukeluskulu päälle, koska tää tulee kohta ruumiita. Ai hitto. Missä mulla vai toi? Airlockissa, eli ylävasen ilmalukko, siellä on vuoto ja okay. Joku on tullut sisäänkin. Tuolla on jotain ihan vitun isoa tuolla ylhäällä meidän yläpuolella. Se on puoliksi kun täällä. Sanokaa jos tulee läpi, niin mä tuun hoitelee harjoitella. Joo, yläilmalukossa on joku, joka yrittää sisään siitä ylävasen ilmalukko. Se on kuollut. Hyvä, hyvä. Oliks joku nyt Railgunilla? Mä oon tää ylätyyppi. Mä oon. Onko siellä ammukkia? Nyt on joku isompi. On. Okei. Mistä suunnasta? Kello 2. Mä yritän saada sillä lailla, että Railgunista pystyis ammukkia. Iso kuoli. Mut se on pieni vielä. Sieltä tuli kolme noit pienempiä.
näkyy tästä, mutta ei pysty railgunilta ampua. Yksi pieni. Joku tuo yhden happipullon tänne komentosillalle, mä oon vähän kusessa. Alright. Mä voin tuoda. Tuo on tuo veneen takana, mä oikein pystyn ampua sen. Noni, kaikki kuoli, paitsi se iso ölli on vielä jossain. Joku iso ölli, mä luulen, että se pitäisi olla karilla. Tuolla, mä pystyn railgunille. Anna sille mennä. Ohi meni. Ohi. Welding foilia missä? Se on kuollut varmaan, ei se tee mitään. Welding foilia ei välttämättä oo, mutta ottaa jostain utilitykaapista yksi uusi welderi, jos siltä näyttää. Meillä on hei... Engineeringissä on vettä jostain syystä. Joku tommonen pikkunen tuli taas syömään meidän. Kello 6 joo yritti tulla läpi. Onks se alkaa minua sepään korjausun? Yläilma... Crawleri. Hei hitto joo, sieltä tuli mun rapper. Onks siis sisällä joku? Yläilmalukko vuotaa. Täällä mun raptori on sisällä täällä sukelluspukuhuoneessa. Okei, mä tulin. Pärjää, että... Se katos. Okei, no... Siinä se on. Siinä se on. Onko se hyvä asia vai huono? Kyllä alas. Ammu sitä hainetta. Älä mua ammu! Onks kukaan yhtynyt, että tulee lisää monsui? Mä tarviin lääkäriä heittää. Kapteeniko mua ammuskeli? Aamu, se ei vittu, mä oon ollut liian täällä. Missä päin lääkäri? Mä kuolen kohta. Vieressä. Mä oon Venoveks vieressä, mutta... Taisi kuolla toi vihollinen. Joo. Mä oon aika... Eikossa mulla on muu HP ihan 10% HP. Mulla on blood lossi. Yes. Ja bleedingiä täällä. Mä yritän viedä meidät perille, niin... Sukellushuoneen yläpuolelle joku hakkaa kattori. Yes, kiitos. Hei, missä se lääkäri on? No nyt. Missä sä oot? No nyt on täällä kommandissa nyt. Jaa, mä tuun. Aika vähän aikaa vuoden pahasti. Tää ylhäällä ei näkyy mitään. Tarvii lisää tarpeita. Nikolai vähän ammuskeli mua. Mä osuin myös siihen öljyyn. Ei tunnu missään. Jos ei kuollu, niin sitä menee ihan ok. Joo, tilanne hallinnassa ei oo vuotta juttu missään. Pääseekö joku hetkeks ala tykillä? Mä käyn hakee lisää. Joku happipuku. Mä voin tulla ala tykillä. Pääsee siellä nyt vaikka kuka tulos. Joo. Te ei taida olla vihollisia nyt tänään missään. Varomaan vielä tämän ilmalukosta ulos. Sidontitarpeita. Niitä pitää... Bandageita on myös noissa utility-kaapeissa. Okei, me ollaan ihan just meidän linjan stationilla. Täällä on kaksi ainakin. No, mä otin ennen tasku, mä vaan antoin sitä kurit tulee tänne. Generaattori sauhu. Mhm. Joo, menos. Menos. On työn alla. Meillä on kaksi hirviötä tän mukaan jossain päin tätä alusta. Mä en tiedä, onks ne kuolleita. We have two monsters somewhere. Yeah, them things are breaking a lot. Fuck. Okay, but we are 30 meters from Mehen Linea Station. I think I'll dock us now so we can fix things in orderly fashion. Oh, joo. Oho. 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 Eli ammuksia ja sidetarpeita. Ja fueli. Ongelmat. Niin siis sidetarpeita löytyy siinä medbayn yläpuolella olevan huoneen kaapista. Niitä on siellä. Joo, se on lähinnä vaan se, että ammuksia tarvitsi. Niitä aseita siellä kyllä oli. Joo, no mä menen kattoo, jos noin nyt sattuis olemaan, niin... Ja jos me sattuis olemaan varaa, tarviiko ruveta prostituotioon turvautumaan sitten miehistöstä. Mä pöllin läpäl tuolta peissistä yhden SMG. Pöllit läpällä. Mä läpällä, kun se mun saa mitä viime kävi. Ja ei mulle käynyt. Ei sulle käynyt. Jollekulle kävi. Sä oot nyt jo meidän asekaapissa, sä oot täysin lippailla varustettu. No ei mitään, mä joudun suosittelemaan sulle nyt mitalia kyllä tämän perusteella. Meillä räjähtäviä ammuksia on ehkä muutaman laukauksen. Siis, mut niitä pystyy valmistamaan itse. Okei, okay, sitten. Olganin pateja pystyy tekemään itse, niin jos niin kerrotte mikä tilanne on, niin no Sverbelastung tai joku muu voi varmaan niitä valmistaa.
Joo, mä teen tossa jo yhden railgun. Voisi ehkä tehdä yhden setin. Ai niin, muuten eikö tuota revolveriammuksiakin pysty tyliin valmistamaan jostain? Ei pysty. Mitä ammuksia ei pysty valmistamaan valitettavasti? Olisikohan siis ollut harppuunkaan, niin ammuksia pystyy niitä, valmistamaan stilvaarista. Niitä pystyy tekemään, joo. Joo. Ei ole tarpeeksi jenkiä, jos pystyt valmistamaan ammuksia. Joo. Mikä meidän polttoainetilanne on? Mä voin ostaa fuel rodejakin kyllä sitten. Siellä on yksi thorium rodi täynnä ja sitten ei juuri muuta. Aha. Eli kiitos, mä otan pari, täällä on normi fuel rodeja pari, mä ostan ne pois. Niillä päästään varmaan yksi. Joo. Ja nää vitu huorat myy. Täällä on joku pet name tag, joku elukan lem... Ei saa. Tämähän on hyvä. Darkseidillä on husk infection. Darkseid! Darkseid! Get antibiotics to him as soon as possible or shoot him. Whatever. Missä se on? Where is he? Up of the buggery room. Is it infective? What? Does it infect if you... Yes, you should use a hazmat suit or diving suit when treating. Throw the antibiotics on the floor and make him take them. Darkseid. Bit me. Okay. Darkseid just bit me. Okay. Get to the fuckers in quarantine in the bugger room and shoot them or give them medicine. I don't care, but deal with it. Yeah. Just get back from resistance. Noni, hyvä. 4 kappaletta konepistoolilippaita ostan täten juhlallisesti. Oliks jollain haulikko? Mulla on yksi haulikko. Noni, mä ostan 12 haulikon kutia. Okei. Okay. Alex Hornblower, meidän medikki. Toinen medikki, joo. No, mä vuodan verta, mä astin sun edes. Mä aidun ampumaan. Mä aidun ampumaan ton toi. Mä en tiedä. Se nyt... Tähän menee vitu hyvin. Mä pistin sen antibiootteen, mutta ei ilmeisesti auttanut. Se yrittää. Missä te ootte? What the hell is going on here? I'm back. What the fuck? Yeah, you had husk infection and you infected a few and there were deaths. Oh, your health is... You're like, patient zero. God mode. Holy shit. I just went to a pee-pee. I'm escaped. You went to the bathroom. Yeah. Okay, stay out this room. Stay out of this room. I don't have any SMG bullets no more, so... Maybe stun bait. I don't know if I should intervene. Stay far, as far away as humanly possible. Dude, give me some burana, I will be fine. Okay, I'm watching him now. He's shaking on the ground. Probably very, very dangerous. Stay away from him, and if someone has a flamer, burn the body. Yeah. Or maybe we open this. Yeah. Throw him out the airlock, anything, I don't care. Just get rid of the infection. He's now in the bottom of the ship. Going to the bed, sleeping. Okay. Yeah. He's next to the bed now. Actually, I think I might be infected or something. I don't know. I have holy some... Holy fuck! take down the biotics. I don't know, mulla on niinku sininen tommonen. Mikä tää toi meinaa? Husk infection, yeah. Joo. Mulla on husk infection. Antibiooteilla koettakaa. Ja älkää menkö nyt hänen lähelle ilman hatsmattia tai diving sinellä on. Joo, mä pistin sille antibiootteen. Nyt sille antibiootteen. Joo, mulla laskee HP, mulla on muitakin vammoja. Mulla on macerations, bite wounds, husk infection resistance, organ damage. No se on sentään hyvä. Me saatiin huskin alliin. No niin, huskin pois. Mulla laskee HP pikkuhiljaa vieläkin. Se ottaa varmaan orkan vahinkoa siitä antibiooteista, kato. Okei. Okay. Katsotaan, että sä et vaan kuole siitä. Joo, HP on 50. Oliuusta. Meiltä loppuu nyt kyllä rahat kesken, että... Jos te jossain vaiheessa saatte sen pandemian siellä kuriin, niin... Haluaisin kaivata lisää myytävää no, täällä. Mulla ei enää mitään mitään auttaa. Laskee HP:t vieläkin. Sitä pitää.
Katsotaan, joo, siis se on tuo orkan pahinko, mikä sulla nousee. Se nousee jonkin aikaa johtuen siitä antibiootista. Joo. Se ei pitäisi nousta niin pitkälle, että se pysähtyy jossain välissä. No nyt se pysähtyy. Niin, nyt se pysähtyy. Niin kato, se on aika voimakas tuo antibiootti tosiaan, että se tekee vähän vahinkoa, mutta tota... Joo. Et ei tuu huskiksi, niin se on ehkä vähän pienempi. Okei. Eli mä oon nyt niinku turvassa. Joo. Venaillaan vähän aikaa ja sit mä heitän suhun tota morfiini. Onks meillä tulossa niinku opiumia ja tällaista sieltä? Onks meillä rahaa opiumia? Rahat loppu silleen ja täällä ei oo ees opiumia myynnistä. Mä ostin pari morfiinia, mut okay, me tarvitaan varmaan... Esimerkiksi kaikki vaatteet vois heittää johonkin säkkiin ja tuoda tänne, niin mä voisin myydä ne helvettiin. Joo. Mä heitän tänne morfiiniin sit tää yks on kuolemassa. Oi, nyt mä oon pilvessä. Nyt sä oot pilvestä. Minun on Husky-tyyppi maassa. Mä vien sen tonne kaltaistensa joukkoon. Oot sä, Miika, vie siellä kauppialla? Joo, mä teen ostoksia. Mä oon katsonut paremmaksi, että pystytte ehkä hoitamaan ton tilanteen ilman mitään. Mä ikon mun kerron. Joo. No mulla on tota yksi annos näköjään. Siis tää pitäis poistaa kokonaan se husk infestation. Is there a cure for that, or? I think there is a cure, but I think I'm gonna take the syringe gun. You get it from a distance. Mä pari myytävää juttua tänne lisää vielä. Joo, hyvä homma. Maybe better than the shotgun. See, where is the guy? Onks meillä tohtorit, jos teillä on hetki aikaa, niin onks meillä steroideja siellä aluksessa missä? Joo, siellä pikkasen joo, kyllä. No niin, niitä kannattaa antaa. Ja kuvitsen se nappaa sen rynky, minkä mä toin myytä. Ai se hakit sen pois. Ai jumalat. Ai helvetti. Härski oli. Katsotaan, ruvetaanko mua ampumaan kohta. Guys, where are you going to respawn? It's on the base or some ship? I think the ship when we leave the station. Tarvitaanko me verta tai saliumia? Fenno Henk, sulla on näköjään husky infesteistä niin kuin nousee, vaikka se on tuota resistanssia. Mä taidan ampua sua kerran yhdellä, okay, yhdellä parantavalla jutulla. Oota, mä otan tota body armorit pois. Yes. Näin. Nyt sulla ei enää sitä. Yes, muuten tuota varoitus tässä, missä mä nyt seison, niin tässä hatchin alla on yksi huski-infektio. siellä mä en tiedä saaks, joku vois laittaa tuon lukkoon joku engineeringin, mutta mä en uskalla avata tuota, koska mä en tiedä osaako se kiivetä. Joo. Siihen mulle ei valitettavasti ole enää lääkkeitä sitten. Joo, jos jossain vaiheessa saadaan, niin tiedäks vaan, että täällä... Mä ostin yhden kaluksen. Play with me. Mikä vittu toi? No niin, hyvä. Ihan vanilla serveri. Ihan ei mitään. Mitään ei oo ylimääräistä asennettu. Ei mitään aluksia eikä mitään muutakaan. Okei. Okay. Mut tää on vähän, kun tää on pikkusen buginen peli, niin onhan tää vähän tämmöstä. Mut katsotaan, jos me päästään täältä nyt vittuun, kun mä saan nää vituostokset tehtyä, niin... Tossa, niin nyt... Onks meillä tehtäviä olemassa katsottuna? On. Patriarka, Molokki ja Salvake. Salvake taisi olla se yleisö. Fenno, can you stun the zombie? I need to take my stuff. Oh, yeah, wait. We made new friends. Jii! Olen mukana. Noni, mahtavaa. Yeah. Hei, käykää nyt ihan ensimmäiseksi. Siellä on ne lääketarvikkeet. Jos lekurit hakis ensin ne morfiinit ja muut pois sieltä. Tai no itseasiassa nehän on laatikoissa, hakekaa veke vaan. Ne on siellä perässä. Joo, ja siellä on sitten niitä konepistoolin lippaita. Mulla tuli ammuslaatikko, mä kuskaan tän tonne. Mulla on morfiine ja yksi huski lääke. Morfiine ei onnekään 8 kappaletta jo, että se riittää vähän aikaa meille. Tai no, vittu puoleksi tuntia tälle porukalle. Ehkä vartiksi. Vittu. Niin Sverbe on nyt taas Sverbe. Sverbe ei ole huski. Kyllä mä on ihan normaali. Yes. Raminovic on pikkusen ottanut damakeen, mutta ei mitenkään vaarallista.
kapteeni alkaa levittää positiivista tunnelmaa tällä kitaran soitolla. Mä taisin just tavata luukun, kun joku heitti ilmalukkoon granaatin. Sitä yhtä Mudraptoria vastaan. Palovammojen naamassa. No, mutta eipä tässä kenenkään paras puoli ainakaan se naama ole, että voi sen verran. Kello 9 näkyy kello... joku, joo. Siellä on yksi. Okei. Okay. Taisi kuolla, joo. Jättää tämän asiantuntijalle tämän tykin. Hyvin se meni. Mä siellä no niin, hylkyy 400 metriä. No niin, ketä lähtee sukeltaan? Kuulostaa hauskalta. Joo, saatte vapaaehtoisia ensin kyseenalaistetaan ja HUSK-infektionilta omaavat, niin on etusijalla tässä vapaaehtoista. Jaha. Missä muuten ne SMG-ammukset oli? Jossain laatikossa, niin mä ostin 4 lipasta. Ja ne on siellä armorissa, mä kuskasin kaikki. Mä otin ne ja mulla on SMG itellä, mutta siis jos tarvit, niin mä voin heittää. En mä vaan kysy, mulla on haulikossa. No, se on aina asia, mikä mulla on ladattu. Siellä on haulikon pateja kans siellä armorissa. Mulla on kuusi tällä hetkellä. Mitä vittua toi hylky menee meidät karkkuun koko ajan? Tän mukaan meidän kimpus on ihan helvetisti monstereita taas, mutta... Niinku... Ikään kuin... Eikä niinku ei mä tiedä, tekeekö ne mitään? Yllätty kyllä joku. No niin! Kyllä mä oon yllätty kyllä. Okei, okay, no niin. Siellä on sitten laavaa siellä vitu rekissä. No niin. Ei saatana vittu, se on kuin tulivuoren sisällä se rekki. Meillä on hyviä kokemuksia näistä. Joku löysi sen torven. Someone found the horn. Okei, tää voi olla ihan vitun kauhea missioni, koska tosiaan se on aktiivisen tulivuoren keskellä se hylky. Joo, että ei, joo ihme, tää rupee pohjasta tulee jo Joo, tulee, nosta. Joo, ei mitään, mä menen surutta sinne. Tehän pidätte aluksi ehjänä vai mitä? Se laava repitä hetkessä. Ei revi. Jack lähtee sukeltaan. Ottakaa nyt huomioon, että te joudutte uimaan siellä, että älkää nyt aluksesta huolehtiko. Ota hei vähän oikeelle. Joo, okei, okay, we have fire? Huolehti. Oh shit, what? What the hell? No, it's a volcano, not a fire. Vielä vaan oikein. Joo, sano vaan, kun on hyvä, mä en oikein näe tästä. Jos mä pudotan tohon köntin päälle tän, niin me ollaan sit hetken siinä niinku... Otta vielä oikein. Ai vielä? Jos pystyy, mä vaan ajattelen, että tossa on toi niinku rekki on tossa meidän alapuolella, niin sen vasemmasta, oikos tää niinku takapäästä purkautuu tota laavaa aina välillä. What the? Okei, okay, no... Yeah, we are landing on the volcano. Okei. Okay. No niin, nyt on ihan hyvä. Onks ne hyvä? Mä en kunnon siitäkään, kun mä oon tässä alatykillä, mutta veikkasin, että tää on ihan hyvä kohta. Mahtuuko sieltä ala-ilmalukosta nyt pihalle? Eikö se oo toimi, missä on tikapuut? Oh, joo, mahtuu. Joo. Mahtuu. No niin. Jätä tähän. Sit hei, muutama vapaaehtoinen ja yksi lääkintämies mukaan. Minä lähden. Joo. Ottakaa ihan vitusti noita happipulloja. Onko se tää perässä? Sitten noita utility belttejä ja kasseja ja kaikkea, että se tyhjennetään se koko vitu hylsy sitten. Mä voin taas lähteä, mut mulla ei kyllä mitään. Sukella. Ei vielä aina. Nyt me ollaan tässä ja niin onko vapaaehtoisia sukelluspukku päälle ja etsimään tästä niinku ympäristöstä kaikkea mieleen? Täällä on avaraa haettavana ihan saakelisti. Okei. Okay. Mikä se suuntima tuohon kohteeseen? Aha, 34 metriä takana. Kyllä. On suoraan alemaa. Mä otan tähän kaappi itseasiassa, mitä voi ottaa suoraan täältä. Jos joku voisi tuon jonkun aseen mulla ammusten kanssa, hei jees. Mä tuon sulle vaikka harppuunapysi. Joo. Sitten älkää tehkö niinku minä tein, eli älkää uiko sinne roottoreihin. Joo, mä oon tehnyt kans sitä, se ei ole kivaa. Eli tässä kun on tämmönen iso lääkintäkaappi, niin mä siirren tähän näin, mitä... Wallrode ei löyty 2 täältä. Mainiota. Ootas, joo. Horflowerin hiilaa ittees jossain välissä. Täällähän tulee tulta ja tulikiveä. Mitäs hitsaan tuon auki? Tuo on paskaksi. Onks scrappi arvokasta?
Joo, tosiaan jos sieltä sattuu löytyy uraania tai jotain muut mielenkiintoista, niin kaikki vaan talteen. Että... Joo, mä otan... No mä otin tossa lääkintätarvikkeita ainakin sit kaapista kaikki. Mä olen oli. Hylyn tornissa tällä hetkellä avaamassa luukkua. Yes. Otas nyt tällä hetkellä on kyydissä täällä meidän aluksessa. Dark Sade, you're aboard, Fenno Hanks, who yep. else? Just fix it again. Okay. Yeah, good for you. Onks joku sen aseen tai? Tarviiks joku SMGtä mulla on, tai siis jos mä olisin mennä tonne hyllylle mulla on. Mä hitsaan seuraavaa ovea auki, katsotaan hyökätäänkö mukin. No SMG vois kyllä tuoda tänne, jos se on varattu. No täällä on käytykin jo. Mulla on tossa. Joo, jos tarvii SMG:tä mukaan, niin mulla on ylätykillä täällä. Eikö se ole tota, niin kakodemoni todella motivoivaa pistää näihin lampuihin lisää valoa, kun viime puoli tuntia sammuteltiin? Niin, no joo, kyllä. Ei tonne ei kannata mennä. Mitäs hitsaan tän auki, mitä täältä löytyy? Ei. I'll fix. Okei. Okay. Oliko Scrappi minkään arvoinen? Scrappi? Niin. Kai sen pystyy raudaksi kierrättämään. Tornissa oli aika paljon. Noni, ota messiin vaan. Joo. Täältä saisi Kolganin ammuksia. Noni, noni. Hakee. Joo, niitä sai yksi kerrallaan tuolta, eikö se ole? Joo. Joo. Onks meillä medikkiä täällä aluksen kyydissä? On joo. Nyt löytyy aseita ihan hyvin. Mä oon medpeissä. Mä ollut klooni. Joo, mä tuun kohtaan. Lisää Koilkaani ammuksi. Täytyy se joku tulla hakemaan. Alien Trinket, mikäköhän tää? Kulostaa on arvokas. Mä tein siitä itse matun. Tai siis jonkinlaisen penistä. Welding for a tank. Logbook. Logbook talteen, se on se tärkeä. Tätä riittää. Sukelluspukujakin täällä ois. Joo, kolme, mutta... kaapissa, mutta liekin niin... heitin löytyy, jos joku haluaa semmoista ruveta käyttää. Se voisi olla ottaa mukaan, koska se on... Se on varmaan ihan arvokas. Joo, mä kuskaan tohon medical cabinettiin koko ajan kaiken, mikä näyttää järkevältä. Joo, tyhjennetään koko paikan. Ei saa, tämä ysin hoito. Eikö sulla auta enää? Tarvitaanko me clown maski? No juu. Niin, mitä tarvitsee? Ehdottomasti. Mitä tarvitsee? Ai aseita ai, kiitos. Kuka on laittanut opettiin? Asekaappiin pieni kaksi. Noniin. Siellä on yksi SMG ja tuota... puuttuu kolme. Limat. Okei, jos me aletaan olla siinä pisteessä, niin lähdetään jatkaa matkaa. Meillä on nimittäin aika vitullinen matka seuraavaan kohteeseen ja se tulee olemaan karmiva. Mulla on sinne tullut. Hetken potkissa, kannattaa varmaan lähteä.